mukana siinä. Siinä pitää olla tietty ehdottomuus siihen soittoon, että sä laitat sen kaiken muun edelle. Joka ikinen keikka, joka ikinen asia, mikä sulle niin kun annetaan, niin sit sä teet sen. Sä teet sen ihan täysin. Sä teet sen niin hyvin, kun sä pystyt tekemään sen. Nelivuotiaana mun annettiin valita, että haluanko mä soittaa pianoa, viulua tai kitaraa. Sitten mut raajattiin kitaratunneille. Mä soitin klassista kitaraa tosiaan 2004 vuoteen saakka. Sitten mulla kävi semmonen haaveri tossa, onko se just 2004, että mun vasen etusormi jäi semmosen ison metallioven saranapuolen väliin. Tosiaan luu viidesosassa ja kaikki kynnet ihan... Puolen vuoden jälkeen totesin sen, että olisi vaatinut ihan järjettömän duun, että mä olisin päässyt takaisin siihen tasolle, missä mä olin, kun se haaveri tapahtui. Se sähkökitara oli kumminkin silloin vähän niin kuin enemmän niin kuin mielukkaampi soitin. Niin sit mä ajattelin niin, että no, pistetään studio pystyyn ja sitten mä rupein tiluttaa sähkökitaralla sit vähän enemmän. Mä treenasin sitä 2-3 vuotta ja sitten mä olikin yhtäkkiä bändissä soittamassa. Kun on itse käynyt sen niin kuin klassisen koulutuksen ja niin kuin sieltä niin kun lähtenyt tekemään niin kun musikaalista uraa, niin totta kai sieltä niin kun on paljon semmoista asiaa, mikä niin kun varsinkin nykyään on siirtänyt sitten sähkökitaralle tai niin kun esimerkiksi kuuluu niin kun mun biiseissä. Lahjakkuus auttaa tiettyyn pisteeseen saakka. Sitten sen jälkeen se pitää olla se semmoinen systemaattisuus ja niin kuin määrätietoisuus, että mitä sä haluat tehdä sillä sun lahjakkuudella. Kun sä koko ajan treenaat ja viet sitä asiaa eteenpäin, niin jossakin vaiheessa se niin kuin alkaa tuottaa tulosta. Siinä pitää olla palo siihen hommaan.